mulle tähti taivas. Eikö tää ei ollutkaan joululaulu? Ei muuten ole joululaulu. Nyt ollaan ETF-joulukalenteri äärellä. Tästä lähtee. Kyllä, tästä se lähtee ensimmäinen jakso. Taas päässä avaa luukkuja. Kyllä, aivan upeeta. Ja hei, totuttuun tyyliin. Se on sun homma. Noni, pussit auki ja päässään katsomaan, mitä se sisältää. Ensimmäinen luukku, no, aika kova juttu. Hei. Ja heti päässään pelihommiin. Pelihommiin, näyttää ihan peliohjaimen. Kyllä, täällä on peliohjaajan ekassa luukussa. Pelasit sä videopelejä, kun sä olit lapsi? Voi että, kysy vai kuinka paljon. Niinpä. Kyllä niin kuin NHL Fifat tuli, kun kaluttu puhki, että niitä tuli pelailtu tosi paljon. Ja tulevaisuudessa todennäköisesti yhä useampi pelaaja. Meidän ensimmäinen ETF on Vanek Vectorsin Video Gaming et eSports ETF. Maali. Maali. No hyvä. Joo, tosiaan korona-aikanahan ihmiset tietysti vietti paljon aikaa kotona. Kyllä. Peliyhtiöiden osakkeet meni paikkapaikoin katosta läpi. Se ei ole se juttu, minkä takia me puhutaan nyt videopelaamisesta. Me nähdään siellä useampiakin pitkän aikavälin juttuja, mitkä edelleen antaa tukea tälle toimialalle. Kyllä, mutta oli varmasti niin sysäyksenä toimi. Kyllä, ihmiset. Ehdottomasti näin. Mutta se isoin muutos siellä taustalla oikeastaan on tämä väestörakenteen muutos. Eli nämä nuoret, teikäläinen, mun lapset, jotka on käytännössä kännykkä kädessä niin kuin elänyt koko elämänsä. He kasvaa pikkuhiljaa aikuisiksi, päättää omista rahoistaan. Heillä varmasti se pelaaminen on semmoinen varsin luonteva tapa viettää aikaa. Kyllä, se on ollut osa koko elämän ajan. Kyllä. Tiettyjen tutkimusten mukaan 60% yhdysvaltalaisista aikuisista tällä hetkellä pelaa. Ja kyllä tietysti, kun sieltä nuoremmasta päästä taas uusia aikuisia varttuu, niin tämä määrä aivan varmasti tulee kasvaa. No toinen on sitten se e-sports. E-urheilu, miten se nyt haluaa sanoa. Ei ehkä niin iso juttu tällä hetkellä, mutta kyllä se kuitenkin on semmoinen, että esimerkiksi mun lapset, ne katsoo näitä pelivideoita YouTubesta ja näin poispäin, niin kyllä se niin kuin nostaa sieltä päätään tämä ammattimainen kilpapelaaminen. On. Ja sieltä löytyy jo näitä idoleita kyllä. Ja nuoria fanittajia, ja niin kuin tietyissä piirissä se on jo iso juttu, mutta koko ajan vaan kasvava joukko kyllä. Seuraa e-sportsia. Ja tästä tulee vähän semmoinen kierre, että mitä isompi juttu siitä tulee, sitä enemmän se houkuttaa rahaa, ne palkinnot kasvaa ja se taas houkuttaa uusia kilpapelaajia. Kyllä, ja tähän kun vielä lisätään kaikki uudet pelikonsolit ja tekniikan kehitys. Jouluksi nyt on tullut molemmilta, Microsoftilta ja Sonylta uudet pelikonsolit. Aivan varmasti pelien myyntiä tulee lisää. No niin, tässä onkin aika kattava story, eli jos sua kiinnostaa peliala. Vanek Vectorsin Video Gaming et eSports ETF, oot se valinta. Siinä on tuote tähän.